Mutta mulla on 2 lasta ja ne on kyllä vaimoni kanssa. Ja mä oon huomannut, kun on paljon lastenlauluja kotona ja mä oon huomannut, että lastenlaulut valehtelee maailmasta lapsille. Ihan oikeesti. Munkin vanhempi tyttäreni kuuntelee paljon sellaista kappaletta Mörkö-opera-levyltä, joka menee jotenkin näin, että onkos tullut taitava mies, taitava varmasti paikan saa. Pieni yhteiskuntaopin paikka. Voi kulta rakas, kun ei sillä taitavuudella mitään paikkoja saada vittu suhteella tämä maailma pyörii. Ja kun taitava mies, no mieshän sen homman saa ja sinä kun oot tyttö, niin toivon, että kasvat nätiksi. Mikä tietysti on aika epätodennäköistä näillä geeneillä. Sen verran ruma sen äiti on. Taitava mies. Pitäisikö sitä sanoa jotenkin muokata? Uuden aikaistaan. Niin onkos tullut persenolja mies, persenolja varmasti paikan saa. No nykyään se laulaa sitä sitten, jos se kiusallista kun appiukko tulee kylään. Mut joskus lastenlaulut ne alkaa lupaavasti, mut sit intro loppuu ja alkaa se lauluosuus. Ja ne sanotukset, ne on oikeesti aina tätä lajia, että minä olen Silli, sinä olet Tilli, minä olen Silli ja sinä olet Tilli, minä Silli, sinä Tilli, minä olen Silli, sinä Tilli. Se on vittu ihan oikea lasten laulu. Sit kun sä kuuntelet sitä sun lapses laulavana yhden Helsinki-Jyväskylän välisen automatkan, ne sanat rupee pikkuhiljaa muuttumaan sun päässä silleen, minä olen Silli, sinä olet Tilli, minä olen Silli ja minä vittu tapaan sinut. Nykyään me kuunnellaan lasten kanssa vaan Iron Maiden. Oliko paras lastennukutuspiisi ikinä? Fear of the Dark. Siinähän koettavat ukkua minä kostaa, että olivat koliikkivalvoja. Se on kai lapsen isänä, mä käyn paljon leikkipuistoissa ja usein mä oon huomannut, että mä oon ainut isi siellä. Kaikki muut on äitejä. Ja kun mä istanan siihen hiekkalaatikon reunalle, niin varsinkin kaikki poikalapset, ne haluaa tulla juttelemaan mulle. Tietysti. Niinku miesten juttuja. Tietenkin niinku, no, ootko naista saanut? Ja jotkut äidit, en sano, että kaikki äidit, mutta jotkut äidit ne kattoo tietenkin tosi pahalla. No sille, että mikä ihmeen setä tohon tuli juttelemaan minun lapseni kanssa, se on varmaan joku perverssi. Joku pikkasen loukkaa, tiedättekö, että jos sinun lapsesi tulee juttelemaan mulle, niin eihän me nyt voi olla silleen, että me helvettiin siitä sun äiti mulle, että mä oon pedofiili. Se on jopa niin loukkaavaa, että mä oon ruvennut harkitsemaan, että ensi kerralla, kun minä menen leikkipuistoon, niin minä otan omat lapset mukaan. Mä lopetan sen karkin jakamisen.